大家好，这里是破灭排球。2009年跳水世锦赛女子10米台决赛，这是澳洲选手美丽莎吴的第4跳。不知为何，澳洲妹子眉头紧锁，总感觉接下来大事不妙。果然，炸鱼神跳来了。Meinasin juuri sanoa, että tämä epäonnistui jollain tavalla välierässä, kun hän sai 54 pistettä, mutta nythän ei ole pienintäkään toivetta saada 50 pistettä tällaisesta roiskaisusta. Se on ai. Mutta hei, Matti, onko tämä väärä hyppy? Kerkisikö hän tehdä edes kaikki ne? Kyllä tässä kaikki. No se on Kyllä, ihan selvästi. Mun mielestä oliko kädet edellä? 30 senttiä ennen. No niin, sitten ei tule nollaa. Eli... Ei tule, mutta ei siitä mitään hirveitä pisteitä tule. No 18 ja 15, eli viimeinen sija ehdottomasti, ja se täytyy olla kyllä hänen kohtalonsa.